keskeltä. Mielenkiintoista nähdä, mikä on Jukiksen ratkaisu. Lähelle vie, mutta on pohjoinen hienosti mukana. On joo, kyllä hienosti lukiton, että... Kyllä, kyllä. Salokangas pikkuselta vasenta laitaa. Tuoko pitkästi kämmenelle, ei lähtee viemään takaisin. Mutta Rasmus Hasuja ottaa tyylikkäästi. Siinä pitkä rysty, pitkä kämmen, pitkä rysty. Mutta sitten Hasu onkin jo pallo edessä. Tyhjät pois, liikkuvat taakse. Mielenkiintoinen tapa lähteä ja nyt katsotaan mikä on Santasen ratkaisu ja loistava! Hasu tulee jonkun verran vastaan. Sieltä kylmä viileä ratkaisu sinne takakulmaan. Katselee, vie kanssa aika lähelle. Pohjonen on myöskin aktiivinen, peruuttaa ja hieno maali! On tyly ratkaisu, on tyly ratkaisu! Katsotaan mitä Pentikäinen juonii. Ja Hasu tulee juuri oikealla hetkellä vastaan, ei anna kaveri enää viedä, no satsitkin valmiina, ei pääse enää viemään sitten poikittain. Tulee keskeltä. Pieee, rysty. Oikeita laitaa Janus lähtee tuomaan. Käy Januksen ratkaisu, hyvin Hasu mukana edelleen ja ai, siitä se menee torjunnan kautta. Mielenkiintoista nähdä, Matias on näissä ollut tosi taitava. Katsotaan mikä Matiaksen ratkaisu on. Ja sinne se laitetaan, jälleen kerran se on se... Palvailu ampumaan, nyt on ratkaisupaikka. Jos pallo ei mene maaliin, niin peli on sitä myöten ohi. Katsotaan miten käy. Palvailla aika lähelle tulee jälleen kerran. Mikä on Hasun ratkaisu? Ja pallo ei mene maaliin ja näin SPV voittaa tämän ottelun. Kyllä Rasmus Hasu kestää tämän ja huudattaa sinne vielä aivan ansaitusti niin kotiyleisöä.